Anteeksi, valo. Kauhea valo. Kriisi. En löydä valoa. Olkoon sit tässä. Ei ole nyt hirmu valosta, mutta tervetuloa mun uudelle kanavalle. Mä oon siis ilmoittanut entisellä kanavalla, että kameran, siis se kuvausjuttuni ei toimi. Se kamera siinä meidän toisessa padissa. Mä en siis kuvaa kameralla, mä en osaa tietokoneelta. Muuten. Niin. Anteeksi, tässä on YouTube vieressäni. Anteeksi, jos panna vähän ääntä pienemmälle, niin kuulette minun ääneen ja minä näköjään haluan puhua tosi hiljaa ja mun vieressä on mun kännykkä. Katsokaa näitä kuoria. Ja tuolla on jotain Natusan Kids Balsam Spraytä. Anteeksi, sormeni on tässä kameran luona. Anteeksi, se juttu tippui alas, teknisiä ongelmia. Ja olen nyt. Kiitos, koska tässä on tommonen stoppausjuttu. Ei tarvitse mitenkään leikata, koska jos tiedätte, kun mulla oli vielä se entinen kanava, niin mä en yhtään leikannut, koska jos mä olisin leikannut, niin mä kuitenkin leikkaan se isomman osan siitä. Enkä sitä pikkuista, joka se pikkuinen pitäisi poistaa. Anteeksi tuo äsken. En tiedä miksi katon Siruauroraa. Ja tässä on joku hiiri. Erityisen huono tausta minun nuorempia kuviani. Tuolla on lamppu ja tuolla on toinen lamppu ja tuossa on kolmas ja tuolla on joku kasvi. Ihan aito kasvi. Ja tuossa on. Jos osaisin osoittaa, niin tuolla on sänky. Anteeksi, olen sekaisin heti kun se kamera ei toimi. Mutta tämmöinen joku ihmeen video on nyt tässä alussa. Moro!